No niin, ja seuraavaksi lähdetään sitten kepillä avaamaan lantion aluetta, leveää selkälihasta, quadratuslihasta, pitkän selkälihaksen reunaa, vinoja vatsalihaksia, suoria vatsalihaksia. Tämä on ihan mahtava liike. Avaa todella hyvin koko kylkeä, alaselkää ja vaikutus jatkuu myös alaspäin jalkaan ja ihan tänne käsiin asti. Keppi, kädet suoraksi, keppi ylös. Ja sitten lähdetään kallistamaan sivulle. Vatsassa pieni pito. Hengitetään syvään. Ja suun kautta ulos, nenän kautta sisään. Ja tänne voi jäädä hengittelemään ja venyttämään. Vaikka 5 kertaa hengittää oikein syvään. Ja toiselle puolelle sama. Lähdetään tehostamaan liikettä sitten seuraavaksi viemällä jalkoja ristiin. Eli laitetaan vasen jalka taakse ja kallistutaan oikealle. Ja viedään oikea jalka taakse ja kallistutaan vasemmalle. Tätä voi tehdä rytmikkäästi tai rauhallisesti tai jäähä täälläkin sitten hengittämään. Ai ettekö on vaan hyvin. Kyllä on mullakin mukavasti jumissa, mutta sieltä ne löysää.